Siis tää oli aivan sairas matsi, mikä me otettiin mun isosisko eli Iidan kanssa. 500 likee, niin me tehdään Iidan kanssa joku toinenkin Fortnite-video. Ja mä haluan muistuttaa siitä, että muistakaa kaikki laittaa koodi arskaa kahdella alla loppuun itemsappiin, koska se on ainoa tapa, miten voitte tukea mua ilmatteeksi, joten arvostaisin ihan törkeän paljon. Nauttikaa videosta. Palaan dat. Okei, täytyy veikakaan tappamassa tässä pelissä. GG, oot vähän tyhmää päästään, sä täältä puskee mua tolleen. Mitähän vittu mä vaan swingasin sen tonne? Ei tää voi tehdä mitään mulle. Käytös on voittamaton. Boom! Elä viitti! Ei viitti, ammut sä sä? Joo. Pääs karkuun. No varmaan pääs. Naps! Ei helvetti, täällä on ihminen. Täällä. Anna mä tapan tän. No vittu, oltais kuoltu muuten. Hyvin oltais. Oltais, oi vittu, se on mun. Me oltais legit, älä ota tän häntä mä mielestä. Mitä me oltais kuoltu, jos me oltais tappan tän? Ei varmana oltais. Hyvä YT, et sä ootte legit. Legit niin hyvä. Oi oi, vittu, ihan ammu se! Mitä? Me tappas, se on ihan yks haaperi, se revaa se kaveri, mene! Mene, se on ihan paska, se on ihan vittu huolkala. Mene sillä grapplerillä, mene! Mene vielä, mene uuleen tonne, ajattelun kortilu heti. Mis ne on täällä? Ammu, se on ihan yks haaperi, tappa! Me äkki revaa, käytä rifti, älä oikeesti. Sä ette näyttäkö mikä klutsi? Tuu sen riftin kaa tänne sit heti. Joo. Mä saan toisen riftin, nais. Elä nyt vittu! Ei vittu! Käy nyt se yhtä rift. Mä meinasin, että tulee tänne sen riftin kan riftaa yhdessä. Ei vittu! Ei vittu! Ei vittu, chatti! Ota toi. Thanks. Vittu, mihin toi mun grabberi jäi? Täällä on pitkä ihmisiä. Ei. Okei, että mä tajan kuolla tällä jatkella. Kuolit sä, miksi? No, nokkasin toi yhä ehkä, kun muu ampumatta nostetusti jengiä. Nyt pelaan pleikalla. Ei.
Oho. Hyvä tulta munille vaan. Hyvä, ei ole yhtään tulta munille. Oi vittu chatti. Oi vittu. Et sä vittu vie sitä. Hyvä Iida, anna niille. Vittu just tolleen henkistä vaan. Et sitä vittusta stiilaa. Mitä vittu sä teet? Ei vittu. Sait sä sen vai minä? En minä. Nois, mä saatan tehdä vituilu haikelkeimmin taas tätä. Mitä vittu nää pelaajat on? Ei helvetti, mä en päästän ylös. Miten vitustaa käy tälleen? Sitten mennään taas lujaa. Sitten mennään. Jou, Oskari meinaa niin kyllä 20 eurosta erittäin paljon. Oh fuck, tässä täytyy ryhiä vittu. Onko sulla mulle iso sialdi? Ei. Voi räkä. Tapoit sä ne? Tapoin. Jos on hyvä. Oot. Thanks. Oikeesti! Etkö ehdi saada killeä? No en. Vituttaa se yhtään? Vituttaa. Mitä? Muuta tsugii tällä jatkella on! Kattokaa muuta tsugii tällä jatkella. Iida, otapa pari, ota kaikki kantoa. Ei vittu otahan, saat mun sieliin semmonen, ettei et sä kantaa. Mitä vittua? Saat mun supporter vittu. Mä oon sun orja. Milloin kuppi on chat? Milloin kuppi on? Ei oo sun launchpadi tai mitä? Ei. Niin sä pelaat, ei tee mitään vaikka niitä ammutaan. Heitä mulle toi grappler, heti. Se loppu. Oikeesti? Ähä. Et sä stiilu sitä! Iidotti legit tosta suplaa. No hyvä. Paljon meillä oli killejä? Meillä oli 34 killiä. Ja voiton! Katsot sä te voiton tanssii vetää tuolla. Mitä mä näen? Ilman, että joudun lähteä.